Tervetuloa kanavalle. Ollaan joulukuun ensimmäisessä päivässä ja nyt ollaan oikeasti joulukuun ensimmäisessä päivässä. Ja mulla on vieraana Petteri Kallonen Perniöstä, tuosta kiveheiton päästä. Minkälaiset joulukuun ensimmäisen päivän tunnelmat on, Petteri? Niin, ihan aluksi, että voiko tätä oikein kutsua enää vieraaksi? Tätä. Oletko sä liian tuttu jo? En mä tiedä, mutta no, kollega. Kollega, selvä joo, juttu. Joo. Kollega. Ihan, miten on lähtenyt joulukuun liikkeelle? Niin. Kuin niin. Hyvin, hyvin ensimmäistä päivää joulukuuta vietetään ja ihan hyvillä mielin lähtenyt, että ei mitään, siellä on kuusia, siellä on joulukalenteri. No Tänä niin. vuonna itsellä ei tule joulukalenteria. Viime vuonna lähdettiin koittelemaan kepillä jäätä ja se oli aika työlästä meininkiä. Se oli aika kovaa. Mä oon kuullut, että toiset tekee shorts-videoita, eli tekee semmoisen alle minuutin videon joo. Pätkän. Ja se voisi olla, jos osaisi, niin se voisi olla hyvä homma. Ja meillä ei ole 100 000 ja 500 000 katsojaa, niin me ei saa semmoista näkyvyyttä aikaiseksi niin. Meillä vielä. Että sitten Kyllä. ehkä kun tonnin yli menee, niin se voi olla, että silloin mä voisin tehdä, kun tonni ylittyy, niin sitten mä voisin tehdä joulukalentereita muutaman enemmän. Mutta oikeasti minäkään en tee nyt joulukalentereita kuin muutaman kappaleen, ehkä itsenäisyyspäivän tienoilla, se on sen verran juhlallinen päivä, jouluaatoksi teen. Mutta se voi olla, että mä oon jouluaattona kyllä itse liikkeellä. Niin. Niin, että minkälaisen liikkeellä, se voi olla, että taaskaan mä en näe joulupukkia. Niin, et ikinä. Niin kuin kävi viime vuonna. Mutta hei, asiasta kolmanteen ja kukkaruukusta toiseen. Eli mulla piti olla tänä vuonna sponsorina City Market, kuten viime vuonnakin. Mutta nyt kävi niin, että Emeli Aaltonen, toimitusjohtaja Salon City Marketista, niin oli niin kiireinen, että mä en kerinnyt hänen kanssaan asioita hoitaa. Kerran näin hänet tuossa marraskuussa ja juteltiin alustavasti, että teen 3D-video sieltä Sittarista. Se saattaa toteutua vielä, mutta vaikka mä en sano sponsorian apua, niin mä sen verran näytän, että tuli hankittua 50% alennuksen. Tällä hetkellä ne on kaikki varmaan jo mennyt, mutta 50% alennuksen muutama kalenteri. Oliko sulla, Petteri, kalenteri? Joo, mulla se näkyy tuolla, en nyt lähde sitä saman tien ostaa. Tänään itse asiassa kauppareissulta ostin, oli myös miinus 50%. Se on joku suklaa, siinä lukee Galak, Nestle, joku suklaakalenteri. Aika vähän enää oli mitään kalentereita siellä, että aika hyvin oli kaikki mennyt, ja ei sitten kuitenkaan itse tehnyt mieli lähteä mitään monen kympi kalenteri ostaa, niin mä nyt otin sitten tuollaisen perinteisen suklaa, tai täällä jotain vanilasuklaata. Se ei kyllä se ollut mun dietin kakao hyvin, mutta eikä se yksi suklaapala päivässä nyt pahaa tee. Joo, okei. Okay. Mun piti saada ottaa se lakritsikalenteri, mikä oli viime vuonna, mutta toisaalta niin, mä olin siinä, että mä olen ostanut 6-7 kalenteria sieltä, mutta sain hillittyä itteni, koska siellä oli paljon tarjolla. Mutta tämä oli mun se tärkein juttu, eli tämä toiminnallinen kalenteri, joka on siis tämän Peters Pralinen ja saksaksi sanottu. Mä näytän tästä jossain vaiheessa jotakin, miten tämä toimii. Tämähän on kännykällä toimiva systeemi, että jos tämmöisen joku saa, niin kyllä mä suosittelen, että käy hakemassa ihmeestä. Mä en maksanut tästä paljon, kun se oli 50% alennus. Mutta sitten mä poikkeuksellisesti kokeeksi ostin myöskin, yllätys, yllätys, näkyyköhän toi tosta, mites päin tää kuuluu näin päin, niin tiedätkö mikä kalenteri tämä on? Joulukalenteri. Mutta mikä joulukalenteri? En ole nyt ihan varma. Tavaappa pikkusen noita tekstejä, niin ehkä sä näet sieltä jotain semmoista, missä se lukee se oikea teksti. Tuossa keskimmäisessä varsinkin. Vitsi kun ei nä. T-kalenteri. T-kalenteri. Hyvin huomioitu. Hyvin huomioitu. Joutus tulla tälle, ihan kun se auttaisi jotain, kun mä tulisin näyttää. Joo, ei se paljon auta. Ja sitten tätä mä kattelin jo vähän aikaa. Tää on, siellä oli salmiakkisuklaakalenteri ja salmiakkikalenteri. Tämä on aika iso juttu, niin tämän mä otin yhdeksi halvan kalenteri.
ei ole halpa kalenteri, vaan halvan kalenteri. Oli se tietysti mulle halpa. Ja viime vuonna mulla oli joku vastaava kuin tämä. Tuommoinen näytti hienolta muuten. Joo, tämä on tota Baileys kalenteri. Eli mitä sitten tämän kanssa tehdään? Sä tiedät, mikä Baileys on? Tiedän. Joo, niin mulla on laivalta ostettuna Baileysin tätä linnunmaitoa. Eli sitä original Baileys juomaa, joka on joku 20% semmoista maitomaista, siinä on oikeasti joo maitoa, niin näitä tullaan nauttimaan niin kuin, sitten sen juoman kanssa. Kyllä, se sopii hyvin yhteen. Ne sopii hyvin yhteen. Sen verran mainostan tässä eteenpäin asioita, eli jossain vaiheessa rupeaa tulemaan enemmän ja enemmän tähän liittyviä videoita. En tiedä, onko ne niin joulusia tai muuta semmoisia. Eli kurkotan tuosta härvelin, joka on tuolla latauksessa. Eli tämmöinen pikkuinen kirppu, joka pitää melkomoista surinaa, jos on huikein hieno toi kamera tuossa edessä. Tulen tekemään tällä niin kuin muutamia videoita ja jopa opetusvideoitakin, kunhan mä opin itse tätä kunnolla käyttämään. Niin, ja sitten Eskolla on vielä semmoinen, että hänestä on tullut pressimies mahdollisesti. Ei stressimies, vaan pressimies. Joo, me tavataan Teatteri Provinssin porukan kanssa, eli teatterijohtaja Seppo Suominen kutsui mut Teatteri Provinssiin käymään, ja me käydään siellä läpi tiedottaja Laura Kuisman kanssa sitä, minkälainen tämä teatterikesä tulee olemaan. Ja ehkä mä teen jonkun haastattelun, koska täällä kanavallahan löytyy se Petteristä tehty haastattelu siihen Pikkupojat-sarjaan, tai siis teatteriesitykseen kesäteatteriin Matildaalissa. Joo, paljon on asioita tulossa. Paljon on asioita tulossa, mutta tämä lyhykäisyydessä nyt tätä noin, pistäkää tuohon alle. Oletteko ostanut joulukalenteri, onko teidän mielestä joulukalenteri hyvä, onko ostettu lapsille vai aikuisille? Mulla on nyt vaan aikuisille, viime vuonna tuli ostettu yksi Lego-kalenteri lapsenlapsillekin, mutta nyt tänä vuonna vaan nämä aikuiskalenterit, että aikuiskalenterit, siis aikuisille sukukalentereita. Joo, ei sillä tavalla aikuiskalenteri. Semmoisiakin kuulemma on, mutta en ole nähnyt. Isot pojat, joilla on henkselit, niin kertoo. Kyllä, Uno. ja Unollakin on tosiaan, joo. Ja ihan vink vink, niin käykää katsomassa sitä videoa, sellainen 17 minuutin läjä. Se on pitkä video, mutta se sitten taas niinku, se ehkä vähän meiltä lipsahti yli, mutta jos kiinnostaa, niin... Mutta hei, se kannattaa katsoa nimenomaan loppuun, koska loppupuolella mulla on huikea määrä kuvia Matildaalista. Jos ei ole käynyt Matildaalissa tai muista minkälaista siellä on, niin mä oon laittanut sinne valtavan määrän kuvia siitä. Ja koitan pyrkiä siihen, että ensi keväänä kesänä käyn kuvaamassa siellä vähän dronella myöskin. Ja sen minkä Petteri kysyy tätä, että pressi juttu, niin mutta ilmeisesti jo tullaan Seppo Suomisen taholta niin pitämään niin kuin semmoisena lehdistölähettiläänä yhtenä siitä, koska mä levitän tietoa siitä niin näistä hänen teattereittensa jutusta, varsinkin tästä Pikkupojat-jutusta. Kyllä. Kiitoksia kaikille, ketkä on tänne asti kattonut. Älkää odottako joka päivä joulukalenteriavausta. Mä saatan tuohon avata hiukan tai lisätä tänne vähän se, miten tuo toiminnallinen kalenteri toimii tai jotain vastaavaa videopätkää, mutta en nyt rupea tässä suklaata syömään kaikkien nenä edessä. Kiitoksia paljon ja tavataan. Morjes. Morjes. We'll be right back.